Kiitoksia ja tervetuloa Attendance YouTube-kanavalle. Opettaisin tänään pyhän hengen johdolla. Aiheen tiedän hetken päästä. Rukoilemme avuksi. Kiitos rakas taivaan Herra tästä hetkestä sinun sanassasi. Herra, minä vähenen, että sinä voit kasvaa. Herra, minä käytän tämän hyväksi ja pyydän anteeksi syntiäni, myös niitä syntiä, mitä en enää muista. Kiitos, Herra. Herra, minä pyydän, että sinä minulle sanat puhuttavaksi, mitkä sinä haluat puhua sinun kansallesi. Pyhä henki, sinä olet tervetullut Jeesuksen nimessä. Minä rukoilen, aamen. Matteus 10 ja 19. Mutta kun he vetävät teitä oikeuteen, älkää huolehtiko siitä, miten tai mitä puhuisitte. Sillä teille annetaan sillä hetkellä, mitä teidän on puhuminen. Ja sitä minä olen juuri tällä hetkellä tekemässä. Koska Jumalan valtakunnassa ei ole minkäänlaista suunnitelmaa. Me vain seuraamme häntä. Ja jos Jumala antaisi meille jonkinnäköisen suunnitelman, niin me heti alkaisimme analysoimaan sitä, pohtimaan sitä, mitä Jumala haluaa, että me tehdään. Ja näin ollen me silloin konsultoimme omaa vihollistamme, Jumalan vihollista. Ja se vihollinen tunnetaan nimellä vihollinen mieli. Roomaskirja 8 ja 6, sillä lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Sen tähden, että lihan mieli on vihollisuus Jumalaa vastaan, sillä se ei avistu Jumalan lain alle, eikä se voikaan. Saatana on myös Jumalan vihollinen. Ja se meidän ajatusmaailma on se, mitä saatana pääsääntöisesti käyttää. Syöttämällä ajatuksia. Esittämällä olemansa me. Te kaverit ja kavaruuna. Ja kristittyjen tietämättömyys Jumalan sanasta on se, miten saatana saa kristittyä petetyksi. Ja tälläkin hetkellä on paljon kristittyjä, jota saatana on pettänyt syöttämään ajatuksia. Me emme voi kristittynä seurata meidän omia ajatuksia, meidän omia päätelmiä. Jos me seuraamme niitä, niin ennen kuin minä löysin tämän kirkon, niin yksi suurimmista vastauksista, mitä olin etsinyt Raamatusta, on se, että miten kuulla Jumalan äänen. Ja Lighthouse ja Emmit oli ensimmäinen kirkko, kuka ikinä kertoi minulle roomalaiskirje 8. Mitä se tarkoittaa? Tämä oli se vastaus, mitä minä olen etsinyt. Koska aika ajoin minullakin oli sellaisia vaikutelmia, että ajatuksia päässä, että tämän täytyy olla Jumalasta.
Ja kun minä sitä koitin analysoida silmillä käyttäen, yhdistäen siihen, mitä minä toivon sydämessäni, luulen, että tätä kautta Jumala puhuu minulle. Ja no sanottako, että tein suuria virheitä seuraamalla näitä ajatuksia. Kaveri. Ja kun sen yhdistää siihen, että vähäinen tieto siitä, mitä Jumalan sana sanoo. Kun kristitty saa tarpeeksi Jumalan sanaa henkeensä, ei lihalliseen mieleensä, Raamatusta tulee se kompassi, joka määrittelee kaiken kristityn elämässä. Kun jonkinlainen haaste nousee kristityn elämään, Jumalan sana tulee kristityn hengestä ja kertoo, mitä siellä hetkellä pitää tehdä. Efesolaiskirje 5. Efesolaiskirje 5 ja 26. Että hän sen pyhittäisi puhdistaan sen vedellä pesten sanan kautta. Sana puhdistaa meitä, kun me saamme sitä meidän henkeemme. Se alkaa puhdistaa meidän elämää. Meidän kristittynä pitäisi olla erilaisia kuin maailman ihmiset. Meidän kristittynä tulisi sanoa ei tietyille asioille. Meidän tulisi olla erotettuna maailmasta. Meidän pitäisi elää pyhinä. Ja se, että Jumalan tahto on se ensimmäinen asia meidän elämässä. Mitä hän haluaa, että me tehdään? Todellisuudessa, kun todellisuudessa kristityt ajattelevat, että Jumala on vähän niin kuin semmoinen siunaamisautomaatti, kun se on ongelmia, mennään sinne ja sitten saadaan ratkaisu niihin ongelmiin. Ja kun me olemme Jumalan valtakunnassa, Roomalaiskirje 8 ja 14 sanoo, siellä kaikki, joita Jumalan henki kuljettaa, ovat Jumalan lapsia. Meidän ei pitäisi laittaa minkäänlaista luottoa meidän lihamme. Filippiläiskirje 3 ja 3.
Sillä oikeita ympärileikottuja olemme me, jotka Jumalan hengessä palvemme Jumalaa ja kerskaamme Kristuksesta Jeesuksessa, emmekä vuota lihaan. Markus 14 ja 38. Valvokaa ja rukoilkaa, ette te joutuisi kiusaukseen. Henki tosin on altis, mutta liha on heikko. Ja tämä on se alkuperäisen synnin seuraamus, se, että meidän liha hallitsee meitä. Alunperin sen ei pitänyt olla niin, vaan että henki hallitsee. Nyt hengen täytyy mennä meidän sielun läpi. Meidän sielun täytyy suostua siihen. Sielu. Ensimmäinen Tessalonikaiskirja 5 ja 23. Mutta itse rauhan Jumala pyhittäköön teidät kokonansa ja säilyttäköön koko teidän henkenne ja sielunne ja ruumiinne nuhteettomana meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen. Eli ihminen koostuu kolmesta osasta. Syntivankemuksen jälkeen hengen täytyy käydä sielun lävitse. Sielu tarkoittaa ihmisessä sen tunteita, ajatuksia, tahtoa. Tästä hyvä esimerkki on se, että kun joskus Jumala liikuttaa kristittyä rukoimaan, mutta kristityn sielu sanoo, että ei millään jaksaisi nyt. Nyt olisi parempaakin tekemistä. Tämä on se juuri se, että se sielu on siellä väissä, se meidän tahto. Meidän ajatukset, tunteet. Johanneksen evankeliumi 6 ja 63. Henki on se, joka eläväksi tekee, ei liha mitään hyödytä. Ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ovat henki ja ovat elämä. Eli Jumalan sana sanoo, että ne sanat, mitkä hän on puhunut, ovat henki. Ne löytyvät ne sanat Raamatusta. Luonnollisesti Raamattu on vain paperia, missä on mustetta, mutta ne sanat Pyhän Hengen kautta tulevat eläväksi. Hebraiskirja 5 ja 14. Kavarana.
vuonna 13 eteenpäin. Sillä jokainen, joka vielä nauttii maitoa, on kokematon vanhuskauden sanassa, sillä hän on lapsi. Mitä se tarkoittaa se maito? No se tarkoittaa näitä Raamatun perusasioita, kuten Jeesus on Jumalan poika, anteeksi antaminen, syntien anteeksi saaminen. Kuka saatana on? Mutta ajan kanssa kristityn tulisi liikkua pois tästä. Mutta mitä todellisuudessa on käynyt, että täällä on paljon keskenkasvuisia kristittyjä. Ne ovat edelleen täysin vauvoja. Ja se johtuu siitä, että niitä ei ole koskaan opetettu. Koska nämä kirkot eivät opeta yhtään mitään. Ne vain puhuvat. Eteenpäin jakeesta 14. Mutta vahva ruoka on täysi-ikäisiä varten. Niitä varten, joiden aistit tottumuksesta ovat harjantuneet erottamaan hyvän pahasta. Vahva ruoka, ne ovat Jumalan sanassa syvempiä asioita. Esimerkiksi demonologia, kiroukset, armovahjat, ja jokaisen kristityn tulisi liikkua vahvaan ruokaan. Kun se sanoo vahva ruoka, se on väärä käännös. Oikea käännös olisi vahva liha. Saatana ei pelkää vahva kristittyjä. Ei niistä ole mitään uhkaa hänen valtakunnalleen. Toinen korinttolaiskirje 4:4. Niissä uskottomissa, joiden mielet tämän maailman Jumala on niin sokaissut. Eli Jumalan sana käyttää saatanasta titteliä tämän maailman Jumala pienen jiin kanssa. Eli saatana on niin kauan Jumala, kuin tämä maailma jatkuu. Sen takia se on hänen etuuteensa nähden soveliasta, että tämä aika jatkuu niin kauan kuin mahdollista. Tämän takia saatana rakastaa näitä vauvakristittyjä. Ja se pääpaino, minkä takia Kristuksen ruumis on sellaisessa tilassa Suomessa, kuin se on. Ja se johtuu kirkkojohtajista, kirkon opettajista, jotka ovat asemissa, mihin Jumala ei ole niitä kutsunut. Ensimmäinen Pietari 4:17. Sillä aikaan tuomion alkaa Jumalan huoneesta.
Mutta jos se alkaa ensiksi meistä, niin mihin on niiden loppu, jotka eivät ole Jumalan evankeliumille kuuliaiset? Jumala tulee aloittamaan tuomionsa hänen talostaan, eli kirkoista. Ja mitä näissä kerkoissa on, niin kyllä niillä kaikennäköisiä ohjelmia on hienoja puheita ja ehkä muutama raamatulla, että lausekkeen heitetään sen väliin. Mutta miten niillä on, niin se on vaan ihmiskätten tekoja. Ja Jumala ei todista minkään ihmiskätten tekojen mukaisesti. Tämän takia aloite täytyy aina tulla Jumalalta. Jos se tulee Jumalalta, niin silloin meillä ihmisillä ei ole mitään osaa siinä. Tämän takia Jumalan valtakunnassa ei voi olla minkäänlaista suunnitelmaa. Meidän ihmisluonne on sellainen, että me tykkään analysoida, mietiskellä asioita. Koska meillä on meidän liha. Ensimmäinen korinttolaiskirje 2 ja 14. Mutta luonnollinen ihminen ei ota vastaan sitä, mikä Jumalan hengen on. Sillä se on hänelle hullutus. Eikä hän voi sitä ymmärtää, koska se on tutkiskeltava hengellisesti. Eli mitä ne kerkossa tekee, niin ne luulevat, että he ovat tekevässä suuria asioita Jumalalle. He ovat toteuttamassa Jumalan tahtoa. Ilman Jumalaa. Mikä tekee niistä kaikista kapinallisia? Aina kun me koitamme toteuttaa jotain ilman Jumalaa, niin me olemme kapinallisia. Roomaskirja 14 ja 23. Mutta joka epäröi ja kuitenkin syö, on tuomittu, koska se ei tapahdu uskosta. Sillä kaikki, mikä ei ole uskosta, on syntiä. Ja koska nämä kerkot ovat uskonnollisia kapinallisia. Ne luulevat, että ne tekevät Jumalan tahdon, mutta oikeasti ne ovat täysin erotettuja Jumalasta. Jumala sanoi, että en minä heitä tunne. Tämän seuraamuksen näillä kerkoilla yhtään voimaa. Koska ei Jumala vahvista niiden viestejä, mitä ne tuovat. Sen takia näissä kerkoissa on niin käsittämättömiä juttuja, että kun pyhähenki liikkuu, niin se tarkoittaa, että kun iho menee kananlihalle, niin se tarkoittaa, että pyhähenki liikkuu. Tällaista ei löydy mistään kohtaa raamattua. Oi, minä näin jotain kultahippua jossain ylhäällä. Ei löydy mistään kohtaa raamattua.
Toinen Tessalonikalaiskirje kanssa kirje 2. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta, valheen kaikella voimalla ja tunnusteella ja ihmeellä, ja kaikella vääryyden viettelyksellä niille, jotka joutuvat kadotukseen, sen tähden etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, voidaksensa pelastua. Mikä on rakkaustotuus? Jumalan sana on totuus. Ne eivät rakasta Jumalan sanaa. Niillä on ihan omat versiot joka jutusta. Se, että kirkossa tapahtuu ihmeitä, ei tarkoita yhtään mitään. Sinun kristittynä täytyy osata testata henkiä ja tietää, että mitä siellä edessä tapahtuu. Täällä on pikku lapsia, kun juoksentelee edestakaisin kirkoissa. Sekä siellä edessä että sitten penkeissä. Takavari tekee se kavaruna. Luukas 8 ja 41. Ja katso, silloin tuli mies nimeltä Jairus, joka oli synagogan esimies. Ja hän lankesi Jeesuksen jalkojen juureen ja pyysi häntä tulemaan kotiinsa, sillä hänellä oli tytär, ainoa lapsi, noin 12-vuotias, ja se oli kuolemaisillaan. Synagogan esimies. Hän edustaa Jumalan valtakuntaa, mutta ei hänen kirkossa ollut mitään parantumista. Ei siellä ollut mitään ihmeitä. Ei siellä ollut mitään demonien osaajamista. Ja kun Jeesus tuli, niin hänen täytyi vivahtaa sieltä pois, hakeakseen parantumista omalle tyttärelleen. Ja eilen kun minä luin tätä jaetta, niin Jumala sanoi, että tämä on ensimmäinen kerta, kun Jairus ikinä avensi itsensä. Galatiaskirje 1 ja 12. Enkä minä olekaan sitä ihmiseltä saanut, eikä sitä ole minulle opetettu, vaan Jeesus Kristus on sen minulle ilmoittanut. Efesolaiskirje 6 ja 19. Ja minunkin puolestani, että minulle, kun suuni avaan, annettaisiin oikeat sanat rohkeasti julistaakseni evankeliumin salaisuutta. Ei se puhunut mitään, että se sen tulee sen koulutuksesta, vihavista mielestä, vaan se tulee Jumalalta.
tämä on se, mitenkä Kristuksen ruumiin tulisi toimia. Jumala on se pää, sieltä tulee ne ohjeet. Täällä nämä kirkot, niiden ruumiilla on ihan omat menot. Taitaa tanssia sambaa tai jotain siellä. Kaveritti kässä kavarana. Ensimmäinen korinttolaiskirje 10 ja 7. Älkää myöskään ruvetko epäjumaan palvioiksi, kuten muutamat heistä, niin kuin kirjoitettu on. Kansa istui syömään ja juomaan. He nousevat iloa pitämään. Sano, iloa pitämään, se on väärä käännös. Näyttelemään. Se oli niille vain näytelmä. Eivät ne ollut tosissaan Jumalan suhteen. Ne vaan tekevät sen, mitä isä ja äiti oli tehnyt. Matkivat sen ja toistivat sen, ja Jumalan sanoi, että ne vaan näyttelivät. Mikä on tismalleen sama juttu, mitä näissä kirkossa tällä hetkellä menee. Kaikki vaan näyttelijöitä. Ei yhtään voimaa. Takapariin. Takapariittikissa kavarana. Markus 4 ja 15. Mitkä tien oheen putosivat, ovat ne, joihin sana kyövetään, mutta kun he sen kuulevat, niin saatana heti tulee ja ottaa pois heihin kyövetyn sanan. Ja saatana käyttää tähän vihavasta mieltä. Se syöttää sinne epäuskoon, että no oliko oikeasti tuo Jumalasta. Ja sitten kristitty alkaa analysoimaan. No, mahtaako se Tommi oikeasti puhua totta siellä YouTubessa? Johanneksen ensimmäinen kirje 4 ja 1. Rakkaani, älkää jokaista henkeä uskoko, vaan koetelkaa henget, ovatko ne Jumalasta. Sillä monta väärää profeettaa on lähtenyt maailmaan. Tämä siis sisältää myös minut. Tarkoittaa, että sinä hyvä kuuntelija, sinun tulisi testata, että puhunko minä Jumalan hengestä vai en. Minä joskus testaan henkeä, kun Emmitti puhuu, että tuleeko se Jumalan hengestä. Minä olen tuntunut Emmitin hyvin kauan, me teemme työtä yhdessä, koska minä haluan suojella itseäni. Ja minä tiedän, että Emmitti kehittää nyt Ismaan samalla tavalla minulle. Jakeesta 2. Tästä tunnette Jumalan hengen. Jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristukseksi lihaan tulleeksi, on Jumalasta. Ja yksikään henki, joka ei tunnusta Jeesusta, ei ole Jumalasta. Se on Antikristuksen henki, jonka olette kuulleet olevan tuossa. Ja se on nyt jo maailmassa. Kavarini. Eli meidän kristityön täytyy jatkuvasti testata henkeä, että mikä henki puhuu ihmisessä. Onko se pyhä henki vai joku muu henki? Sekavuudet.
OSS-kirja 3 ja 5. Jakesta 4. Tämä minä sanon, ettei kukaan teitä pettäisi, suhtautukaa puheella. Siellä ruumiste ovenkin poissa, oven kuitenkin teidän kanssanne hengessä. Ei voit sen nähdessäni järjestyksen, joka teidän keskuudessa vaivitsee, ja teidän vujan uskonne Kristukseen. Jakesta 6. Niin kuin te siis olette omaksenne ottaneet Kristuksen Jeesuksen Herran, niin vaatakaa hänessä. Juurtuneena häneen ja hänessä rakentuen uskossa vahvistuen niin kuin teille on opetettu. Ja olkoon teidän kiitoksenne ylitsevuotavainen. Kiinni hänessä, mutta suurin osa näistä kirkoista, niin niistä lampaista, ketkä siellä kirkossa käy, niin ne luottaa siihen kirkkorakennukseen tai siihen kirkkojohtajaan sen sijaan, että niillä olisi oma henkilökohtainen suhde Jumalan kanssa. Me emme voi perustaa suhdetta Jumalaa mihinkään muuhun kuin hänen sanansa, koska Jeesus on Jumalan sana. Ja Jumalan sana kertoo, että mitä nämä nykykirkot ovat. Koska ne ovat tismalleen samat kirkot, mitkä on Israelissa. Koska ihmiset eivät koskaan muutu. Ja demonit ovat tismalleen samat nyt ja myös silloin. Psalmit 78 ja 8. Ja niin ei heistä tulisi niin kuin heidän isistänsä kapinoitseva ja niskoitteleva polvi, sukupolvi, jonka sydän ei pysynyt vujana, jonka henki ei pysynyt uskollisena Jumalalle. Niskoitteleva ja kapinoitseva sukupolvi. Jesaja 15 ja 23. Anteeksi, ensimmäinen Samuel 15 ja 23. Sillä kapinointi on taikuuden syntiä ja niskoittelu on valhetta ja kuin kotijumalan palvelusta. Kun sanoo niskoittelu, niin se tarkoittaa jääräpäisyyttä. Minkä takia Jumalan sana sanoo, että ne kapinoitsevat ja ovat jääräpäisiä? Koska ne vastustavat totuutta. Apostolien teot 7 ja 51. Te niskurit ja ympärileikkaamattomat sydämeltä ja korvilta, aina te vastustatte pyhää henkeä, niin kuin teidän isänne, niin tekin. Synti kulkee sukulinjoissa.
Psalmit 49, jakeesta 12. He luulevat, että heidän huoneensa pysyvät iäti, ja heidän asuntonsa polvesta polveen. He nimittävät maatiloja nimensä mukaan. Mutta ihminen mahtaviinkaan ei ole pysyväinen. Hän on verrattava eläimiin, jotka hukkuvat. Näin käy niiden, jotka itsensä luottavat, ja heidän perässään niiden, jotka mielistyvät heidän puheisiinsa, Sela. Jumalan sana varoittaa, että viimeisenä aikoina on kristittyjä, jotka hakevat korvasyyhynsä opettajia. Eivät ne kestä enää tervettä oppia. Ja mitä Jumala haluaa, että me kristittynä tehdään? Ei se ole meidän tehtävä kristittynä mennä muuttamaan mitään kirkko-organisaatioita. Minä menen sinne töihin ja muutan sen sisältä päin. Jumalan sana sanoo, toinen korttoiskirja 6 ja 17. Sen tähden lähtekää pois heidän keskeltänsä ja erotkaa heistä, sanoo Herra. Älkääkä saastaiseen koskeko, niin minä otan teidät huostaani. Kaverina. Me emme voi perustaa meidän suhdetta mihinkään muuhun kuin siihen, että me kävelemme ja seuraamme häntä. Me voimme jatkuvasti hänen sanassaan. On olemassa olettamuksen synti. Ja samaa tavalla kuin fariseukset ja lainoppineet olettivat, että niillä on suhde Jumalan kanssa. Niin se on hyvin vaarallista olettaa suhdetta Jumalan kanssa, jos sitä ei oikeasti ole. Hyvä kuuntelija, minä rukoilen. Rakas taivaan isä, Herra, minä tulen Jeesuksen nimessä. Herra, minä rukoilen kaikkien kuuntelijoiden puolesta, Herra. Herra, minä rukoilen, että sinä annat uuden tuen jokaisen heidän sydämeensä. Seurata sinua. Etsiä sinua. Ja ylistää sinua. Koska Herra, me olemme täysin riippuvaisia sinusta. Herra, me kaikki olemme, emme mitään. Herra, me tarvitsemme sinua. Herra, me erityisesti tarvitsemme sinua Suomessa. Herra, me kutsumme sinun nimesi. Herra, minä rukoilen, että sinä lisäät sinun armoasi jokaisen kuuntelijan päälle. Herra, minä rukoilen, että sinä näytät sinun hyvyytesi ja sinun rakkautesi jokaiselle kuulijaan. Herra, tänä päivänä me kaikki uudistamme meidän suhteemme sinuun.
Herra, me tunnustamme sydämestämme, että me haluamme seurata sinua. Jeesuksen nimessä minä rukoilen, aamen. Jos olet meihin yhteydessä, se onnistuu www.lighterance.com. Facebook kautta Lighterance, rumpa.com kautta Lighterance, emite sähköposti, overtonavy numero 1 at gmail.com ja suomeksi vapautussuomi@gmail.com. Kiitoksia tästä ajasta ja Jumalan siunausta.